mikä leikoti olekin. Mikä kunko on äitilauluja itälauluja. Mitä mä oon mieltä, että kumpi on enemmän äitilauluja vai isälauluja? Niin. En kyllä yhtään tiedä. Arvaisin äiti. En minäkään kanssa. Etenkin nikkasun käkeen. Etenkin laittom. Mutta toisilla kaikki niitä lauluja. Näitä lainka itä. Olin koko hetken niinku eilen. Nikkasu tekee isänpäivän kunniaksi iskäbiisin jakson, jossa soitetaan kaikki niitä biisejä, missä mainitaan isä. Veikkasit sä, että iskäbiisejä on enemmän? Äiti. Äitibiisejä. No se jää nähtäväksi. Ei kun koinkaan. Ja jakso on tehty etukäteen heinäkuun 2. päivä. Nenkä kaikki niinkit kerätä. Mitkä? Menkää kaikki fiilistelemään sitä listaa. YouTubesta löytyy. No.